Moi, sä halusit puhua jostain. Miten menee? Toi on niin raskasta. Ihmiset osaa olla välin raskaita. Hei, ne ei tunne sua. Ne ei tunne sua. Ne ei tiedä minkälainen ihminen sä oot. Ne ei tiedä miten paljon hyvää sä oot tehnyt täällä. Älä kuuntele niitä. Se on kaikista tärkeintä. Älä kuuntele niitä. Siinä pienessä porukassa se mitä muut sanoo saattaa tuntua tosi isolta. Mut oikeesti se on vaan näin pieni kupla tässä isossa maailmassa. Ja vaan sillä on merkitystä, että sä tiedät ja mä tiedän ja meidän muut läheiset ystävät tietää, minkälainen sä oot. Miten välittävä, ajattelevainen ja älykäs ihminen sä oot. Älä kuuntele niitä muita. Unohda ne. Mä en ainakaan ikinä muodostais mielipidettä jostain toisesta vaan sen perusteella mitä mä oon kuullut. Etkä säkään. Ei kukaan tee silleen. Sulla on maailma edessä. Mennään eteenpäin. Sulla on maailma edessä. Mä ja niin moni ihminen kunnioittaa sua. Ja sä et edes tiedä sitä. Koska en mä nyt viiti joka kerta tulla sanomaan, että mä kunnioitan sua. Tai jotkut sun puolitut, jota sä tulet näkee. Oo vaan oma itses. Se on ainoa milloin väliä. Kyllä. Kiva, että tulit sanomaan. Yes.